Näämarista on käsin. Joo. Ihan purukumia tuon silloin. Ihan pohjasta tykäät. Vie vittu punta. Ei saa. Onneksi siinä on niin paljon niitä koukkuja nyt. Vituusti vie siihen. Just vaihan tuon eri. Vähän varovasti. Joo. Vähänkin niin pakko siivo, niin minä olen tästä tuohon. Nyt se vie. Ja on koko ajan tiukka. Tää on meidän voitto. Kyllä on kiinni. Sulla on nyt 300 koukkuja. On, siinä 300. Aika hyvä, kun vittu taas pysää. Nyt lähtee niin. Varo, se avannan reunaan, se pitää vitun varoa. Tästä on ihan siinä kohdalla. Nyt tullut rakoko. Oho. Ei saatana. Kyllähän sinä tätä nää enkät paukku. Ei vittu miten iso. Aika lähellä 10. Ei saa. Vähän tän. Vähän tuosta. Oi vittu, että Oho. on jälkällä. Nyt on Juhana ankka. Voi vittu, on se jekikessä ihan perseessä nyt. Vitun syvä. Niin on tuolla. Ei vittu, kunnon kala. Kunnollinen. Kyllä kannatti lähteä. Saatana. Vähän lumet pois.